No niin. Tervetuloa uudelle videolle ja ajattelin tähän alkuun pistää tuot. Tämmösen webbikamera uuden mikrofonin testausvideo, että pelitteleekö nämä systeemit miten. Ollut pitkään jo haaveessa, että pääsit tässä kotihommissa eroon niistä irtomikkeistä. Olisi vähän parempaa tuo äänenlaatu. Niin. Itse olen aina tykännyt noista. Justiinsa kun ollut nuo niin kuin Petteri Mikkoset ja tämmöistä, kun ne tekee niitä dokumenttivideoita, mitä ne on kertoo niin ajankohtaisista asioista ja tuommoisista, niin niissä on ollut aina niin hyvä ääni, semmoinen pehmyt ääni, ja podcastissa ja nuissa, niin se on niin korvaa miellyttävä ääni ollut, niin näyttää heti kun budjetti antaa vaan myöten, niin pistän tilaukseen, ja mä tilasin tämän tuolta Thumanilta, eli se on, onko se Euroopan suurin musiikkitarvikkeita kauppaava nettikauppa, ja sieltä mun on sähköurut, kun rummutkin tilasin silloin 3 vuotta sitten, ja siellä oli hyvällä tarjouksella oli röhtettä kahvi. Hyvä tarjous oli tästä. Tämä oli ihan uusinta uutta oleva Roden, mikähän se oli NT1 Fifth Generation, vaan mikähän se oli. Tämä mikin malli ja sitten tuo varsi, en muista mikä se oli. Loodat tuolla kaapin päällä, mutta no, niille nyt on ihan sama. Se oli OVH-hinta, taisi olla 3500 ruunua tällä, niin se vähän alle 3000 oli pakettihintana nämä. Tämä on varren kanssa, eli tässä on tämmönen joustava varsi, mikä jääpi mihin asentoon vaan haluaa. Ei tarvi sitä miettiä, että se lasahtaa kesken kaiken alasta. Mä oon aika jämäkkää tekoa, melko painava oli tuo varsin. No, mutta kuitenkin on nyt tämmöiset pelit ja vehkeet. Ajattelin tosiaan laittaa ihan testiksi tähän normipuuajon video alkuun, että miltä tämä kuulostaa. Kuulostaa tämä ääni. Pitää niin alkaa kuitenkin niitä kaiken maailman purkupakkavideoita sun muita tekemään. Niin. Onpahan ainakin äänenlaatu kohdalla. Se ei siitä jää kiinni. Jos ei muuten ole sisältö hyvä, niin ainakin ääni on kuunneltavaa. Semmosta. Vai minä palautan tuosta nauhan pyörimään. Bar songi, panna vaan pois vasta tiistai aamun. Kyllällään ja tsällällään tällä kertaa. Oi kauheeta. 05.28 on kello ja nyt ollaan syrjään menossa. Tää on meillä siellä käynyt ennenkin, mutta se on tosiaan millään videolla minä tuossa selvitin sitä, kun niitä tielinjapuita. Ehkä niitä sähkölinjapuita kerättiin silloin siltä Karesuonnon tien varresta, niin nyt minä olen sinne menossa taas. En tosiaan linjapuita kerää, vaan ihan talousmetsää. Metsiähän pitää uudistaa, että ne kerää hiiltä. Eihän vanhat koppurat niin kerää enää mitään. Tässä on, missähän minä oon pellohaltaus, maako tämä on. Velolla. On ollut sitkas aamu herätä, voi helvetti. Kyllä minä nukkot tursotin mukaan, mutta
En tiiä. Ne kun on kiinnostuskiikarit hukassa, niin se on... Meneekö venymistä tämä heräämisen? Oi kauheeta, ja vielä sumua alkaa puskemaan, kun nollaan meni tämä keli ja tie on märkän. Joo, jospa se EKK-matkaa olisi Usulassa tuu. Kolme neljä astetta taasi olla tuossa kun lähin. Niin. Lämmintä, niin se ei vielä jaksanut tuota utua pukata, vaan nyt se on näkyy täällä nollaan tipahti tuon. Se heti höyryä. Mä luulen, että ei tarvitse kuorma käydä hakemassa päälle, niin se mahtaa olla päivä siinä. Taitaa tulla 500. Mä en tiedä, niin edes kahtunut Google Mapsille, että riittääkö 500 kilometriä, että käyn pelkästään kuorma hakemassa päälle. Sitä saa melko syrjään vielä mennä sinne. Ja minä muonion katon, kun oli puhe kaverin kanssa treffata siinä. Niin. Siihen katoin, niin 210 kilometriä oli hallin pihalta siihen. Ja siitähän mennään vielä muodoslompoloon, niin toistakymmentä kilometriä. Ja sitten muodoslompolosta mennään vielä muutama kymmenen kilometriä Karesuantoon päin. Kylläpä se 500 ne ainakin tulee täytteen, kun käypi sieltä kuorman hakemassa. Onko sitä liian hyvin nukkunutko? Niin on semmonen vetämätön olo tavalla. Oi. No kylläpä ne tästä, kun ne alkaa nämä aamun tiukimmat tunnit, kun se on tuo viitosella alkavat tunnit on taulussa, niin tahtoo olla letaaseen vaikka 90 tuntia nukkunut pohjalle. Ja tämä just, kun se alkaa vaaleneen, kirkastumaan pikkuhiljaa tämä päivä, niin se itse asiassa muuten tähti taivasta. Saattaa tulla ihan kommea päivä. Jospa se ei kerkesi jäähän vettä, kun aurinkohan tietenkin, jos se alkaa paistamaan, niin se ei se tällä viikolla kyllä pitää luikasta olla, ainakin kelikamerassa oli muoniossa vielä, niin sulat baanat. Mä tuonne käsivarren, niin tuo näkyy Facebookissa, mikä se on se VT21 Regatravissa ryhmä, niin näkyy en ole mikään päivänen vielä kirjoittelija, vaan ne oli siellä mikään muut katakka se on se, niin siellä joku kollega oli jumissa ollut mäjeessä. Kaa siellä vielä polanteilla on tiet sillä käsi ihan käsivarressa. Mikä se tuolla kettu hyppii tuolla? Ojas. Kolaari. Täällä on löyty voimakkaasti hiekkaa tien. Näin se pitää tehdäkin. Kuuraliukkausta työntää tuohon tie. Pari kolme astetta on pakkasta. Hiekka-auto tuli tuolla vastaan, vaikka... No ei se nyt oikeastaan vielä liukkaan näköinen ollut, mutta... Vaan hyvä se ennakkoon laittaa. Näin kun toimittaisi joka paikassa. Ehkä vielä se minun suolapönttö täällä, minkä minä toin joskus 10-11, on sitä enempi, 12 vuotta aikaa. Toisen tuohon johon teollisuusalueelle, en muista mistä kohtaa minä sinne menin, vai jostain minä sinne menin tuossa. Joo, täällä on kova 1,88 bensahinta.
Katso, oli Oulussa yhtä viittäkin tai yhdeksää, mitä kahtoon tuossa sosiaalisessa mediassa mainosti. 1889 oli 98, ja mitä se oli diisseli, en kahtonut. Oh yeah. Muonio. En minä kyllä alle asti mene, kun tästä käänny Ruotsin puolelle. No taajama kyltti näkyy olevat, sen verran Muonion keskustaan kuitenkin. Tulli autossa on lasit kuurassa. Kun verhoa alemmas, niin ei tuota katso, että mitä se täällä kuvaa. Täällä näy kettä. Muonionjoessa on oi melekanen virtaus. Nyt ollaan Routsin puolella. Oho, mikä nappisilmä ajeli tuota varianttigolfilla siinä. 5-4 ja 7 asteen välillä on pakkanen käänyt tuossa. Tää on melkein tuota käyvä työtöntä kättelemässä tuossa. Olen tässä jo istuttu 2,5 tuntia. Nobody needs to know. Surrender to the grief. Nobody needs to know. Honttaksen maasiirtoliike. Tuossa on vielä yksi kanta tuomittaa. Se pitää vielä nyppästä pois siitä. Muutenhan tämä alkaa näyttämään ihan hyvää. Tuosta tuo juurenpätkä.
Ei nouse pystyyn. Semmonen keko niitä löytyy tuosta. Siinä toinen auto tuossa tekemässä kuorma, niin minä ottanut mun lapan aikaa näitä nyppiä tästä pohjaan. En mitta tuota isoja kantoja ollut, mutta tuota samaan ne ottaa pois vielä, kun ne lähti. Puhelimessa meni tuossa lärsytessä. Ei tullut kuvattu. Tuo on vielä tuo. Silläköhän minä tuo ottan. Pitäisikö ne perkele yli? Ja hanskat. Hanskat kerkesi jo autoon viiä, minä ottan. Kaikki on jo revitty pois, no, mutta eipä ne ollutkaan. Itse asiassa se ison kanto jäi tuu. Ui. Nyppästäänpä sen sieltä pois. Tarkat siihen yltää. Eikö se oli niin piru? Poleet on lunta ja kaikkea tuohon päälle. Miten pääsee siitä? Saat leuvat. Leuvat uppoamaan sinne alla. Painetaanpa irti sen. Joo. Ei kaikki maat lähde pois, kun kääntäjä vääntää tuolle. Ei jää sitä raateria tuu. Vieläkö siellä on? Ei siinä kyllä enää. Vastahan minä kävelin siinä, eikä siihen muuten jäänyt tuu. Tasoitellaan korkeimmat patit poostun. Kerran ruvettiin. Tämäkin on semmosia hommia, että kun näihin alkaa, niin ei kannata verenmakuisuussa alkaa tuota touhua. Me äkkiä tulee vahinkoa, kun alat tuota repimään ja tekemään tämmöistä vähän niinku ekstra hommaa. Eikö siinä oo aikalaa? Mennään tuolta vielä tuohon kuoppaan. Otetaan vaan täältä, kun minä jo hiekotuskuopan tänne kaivoon. Minä tässä mennään kovin liukkaaksi tämän. Eipä sen nyt tarttunut. Mennään vähän hiekkaa sinne. Pikkusen on kuiva, turhan kuiva, pahimmolleen kuivaa tuolta, ei jää kunnolla tuohon leokko, ei sitä jää. Ei mennä ihan niin kiinni. Siitä tasainen kiihitys, että ne pysyy tuota leokojen välissä. No niin, jospa siinä nyt saas tuota vehkeet ympäri. Tää onhan ne saanut, onhan ne ajanut täältä jo jonkun kuorman, mutta tuossa on yksi vielä, mutta tuo ei oo niin riittinen tuska. Kaikki niinkö pitää. Pidä kun peilaa tuolta.
tuulilasista kuvantuu. No, eläpä käänny liikka. No toiseltakin puolen vähän repäsin noita pois. Jaa, on se perkele näkyy tuossa tuon melko pahimmolle, kun näin päin kääntää. Pitää vielä sen nykästä pois. Melko pistävä on viima täällä. Tää tuntuu tietenkin, kun nollakelissä on monta viikkoa ollut tuossa. 8 astetta pakkasta, niin tuntuu, että tämä on niinkö kovempikin pakka. Ai. Minne se jäi se kanto tuolla? Olis pitänyt vielä eteenpäin melkein ajaa. Oh, kylläpä se sieltä löytyy. Ja tuossa oli näkyy vielä renkka, vetorenkkaiden vieressä on näkyy on. Oh, aikaa! Lähteekö se siitä irti? Melko irtonaa sen näköjään. Otetaan yhden kerran tippuu maat pois. Tuolla ei varmaan kukaan kule, niin kestää lakata sinne. Entä tämä jytky sitten? Onko se niin polettu, että oi, pysy. Ei ihan pysy. Kuinka syvälle se menee? Siihen ei paljon maata jää. Aletaanpa operoimaan tässä sitä, mitä ollaan tultu niin kuin tänne oikeasti tekemään. Täällä tuon webasta oikein ruveni värkkeämään. Hönkii vain. Viil ja raitis on sen kuskikin. Joo. Katsotaanko alkaa siitä räpsimään puut kyytti jotain paleille. Vähän räknätä, että mitä tähän jäävi. Kestääkö tänne illalla enää kellään tulla?
Eikö minä mietin tuota nosturihommaa vaan, että tuota. No! Ja näin ne perkele kerkeä hakemaan täältä, jos kävi purkamassa vaan. Saa mennä jonnekin alas ajelle. On komia on kelitus. Minä en tiedä mikä, oliko se joku mökkiläinen vaan paikallinen äijä tuossa. Niin. Äsken tuli, kun lopetin sen kuvaamisen, niin tuli kyselemään, että onko koiria näkynyt. Sillä oli kaksi koiraa eilettä, joka karannut. Niin. Minä, että ei ole minun aikana tässä, kun on puoli tuntia ehkä ollut maisemissa vasta. Oon koiria näkynyt, se tuli eilen lähtenyt hirven perään. Ja sitten, olisiko tuo piru mennyt Suomen puolelle tuosta joen yli. Totta kun niitä oli kaksi koiraa, että ne varmaan on saattanut keksiä mitä vaan. Täältä pitää kyllä saa olla niinku ihan 100-prosenttisesti täyvet painot, tämä on sen verran kaukana täällä. Sen verran kaukana. Annaanpa tuosta. Eikö on se piru kun meleikö? Ouvon näköinen koora ei onnistunut kääntämällä laittaa kyytti. Joo, 3 tuntia. Niin on minä tähän, no ei tää montaa minuuttia. Tuohon risteykseen, niin 3 tuntia 13 minuuttia meni kun. Aion tuota hallilta Suomen puolelta ja tuossa sanoi, ketkä oli Ruotsin puolta ajaneet tuosta, niin 3,5 tuntia, varttitunnin oli pitempään ottanut. No se on selvä asia tuolta, se on se kilometreissä, se on lyhyempi kahtoo tuosta Google Mapsilla kahtoon, niin se on kilometreissäkin, se on muutaman kilometrin ihan ykköskilometriä lyhyempi Suomen puolelta tullaan. Voiko sitä saa vielä asettaa koko ajan samaa vauhtia käytännössä tulemaan tuolta. Mä tuossa kun se on niin mutkainen tuo Pajalasta tänne ylöspäin se tien Takaudisvaarasta sitä kaivokselta eteenpäin. Sehän kapenee niin perkeleesti se tie siinä. Miten ne ruilukat jääpi tuolle roikkumaan? Onko tää tosi, että nämä on mukaan näin kevyitä nämä puut? Olehtoja, kun mulla on vaaka, mutkat lähtee niin paljon vajaammilla kuormilla ajaa. Tää ei sitä lyö pirissi täytti. Tämmöstä mennoa on tämä painon nousu. Oho! Numeropuit. Numeropuita. Ja ne vaan saattaa pitää paikkansa tuo vaaka, ainakin persetuntuman mukaan.
1100 kiloa veikkasin mielessä, ne oli 1210 kiloa, kun se oli. Siitä oli tämä 900. 912. Tässä on semmoinen hyvä etutyvi kaahallinen tuonne lähtö. Saasko sen tuosta? 790. Ei ollut ihan tänne paikka, se oli 980. Se on suunnalleen kuitenkin. Osimoille näin, niin kuin sanoi Heikki Siamo tuossa puttouksessa. No, mikä sille? Jaa, se tuon vimpahankasi toloppaa vasten, niin ei. Ei halunnut tuota kääntyä tuo kourallinen. Ui saatana. No tuuko jää leua ulkopuolelle? No tipun nyt siihen vähän. Eikö se kato jää poikittain tietenkin tuu. Niinpä tietenkin käännetäänpä tuossa nuun. Joo, tämä on semmonen matka, että tuota pitää nosturikin heittää tuota pois. Tätään tulee. En kyllä edes tiedä paljon. Mahtaa 300 vähän reilu tulla ajomatka. Semmonen kuoppa, eipä se olisi halunnut pyssyä sinne olkoon. Sitten on puhelin näköiselle. Mä en luureja sammuttanut, se jää vittu. Äskettäin tuossa reppi niitä kantoja, niin kuulin, että autossa oli puhelin tuolla sisällä. Alaako luureissa tosiaan hällyttämään? Mä ei kuulunut mitään sieltä. Se ei niinkö jaksa tuota puhetta yhdistä tänne, mutta kyllä se antaa niinkö hällytyksen. Hällyttää ihan normaalisti, kun vastaat, siinä ei kuulu mitään. Minä, että se on joku tuota luonnonystävä kävelee sieltä, kyllä oli vaatetus oli semmonen äskettä sillä äijällä, niin tuota minä, että pitääkö tässä alkaa markan painit vielä ottamaan tuota luontoasioihin liittyen, vaan tuota ei se, kun se ensin ruotsikin kysyi, että ootko tuota nähnyt koiria. Sitten ne vissiin kuuli tuota... Tai minä en kuullut, kun minä tuota ovea paukasin kiinni, niin en kuullut, niin... Sanoin, että niitä ei niin mitään. Sitten minä englanniksi, ruotsikin, että vaan se ei edy. Niin se sitten, että kun puhut suomea, että joo puhuu, niin se alkoi suomea puhumaan. Ei, täällä koirat tuota... Koiria on 2 kappaletta hukassa. Näyttää ei on näkynyt. Näyttää voin sanoa tai kysyä tuosta, jos tuota joku on sattumoisin nähdä.
missä joku puuko. Ja hän on ouvostettu. No. Kai se kuvaa estämään. Kuvaa tämä hökötys. Minä vaan painan tuota kuvausnappia. Minä tarvitsen asetuksista tuntuu pikastarti, että tuota tarvitsee painaa. Painaa niinkö virtoja päälle, kun painaa vaan tuota, mistä se alkaa tallentamaan. Eli tuota laukasimen nappia niin sanotusti. Se alkaa pari sekunnin päästä kuvaamaan. Tuossa on tuo 360 kamera, niin se tuota... Siinä on sama homma, mutta se kestää... oliko se 4 sekuntia, kun siinä menee, ennen kuin se alkaa kuvaamatta silleen niin kuin kovin äkkitilanteessa pystyt tuota, laittamaan sitä pikatallennusta päälle. Ropuri tullu. Meinasinpa ottaa siitä semmoisen hallitsemattoman ähkykourallisen. Hillitsin itse. Havukuittu. Havuhan on kaikki täällä. Mänty harvennut. On lyhyeksi. Ja niin on joku pikku teenteistä tukku pikku tukkia. Menikö nämä vähän niinkö väärinpäin kaikki nämä puutta? Mennään toisinpäin. Tulee takaa tyviisinä. Nyt se on vähän parempi. Vielä tuosta tuo laita. Laitapuu noin, niin se ei lähde karkkaamaan. Hankasin kyllä puhtaaksi tuon lasiin, mutta ei tuo oikein vaikuta siltä. Alkaa se vähän niinku kuuraa vetämään, kun ei kunnolla ole lämpöä nytten. Joo, niin siihen antoi ihan kommentti, että kun miksi, jo, mikähän oli se video, että kun lyhyelle matkalle tuota nosturia jätetään, mutta meillähän on edellytyksenä, että pitää olla nosturi pois, että saadaan esimerkiksi alikorvan maksaa tai muuta, mutta kun me ajetaan niin 7.4. Suomen puolelle, kun ajetaan, niin me ajetaan 7.4. sinne, niin pitää saada kaikki mahdolliset tonnit, niin tuota
tietenkin matka, ei tietenkin riippu ajomatka mikä on, mutta niin jos Kemmiin, niin siinä hitaasi olla Kemmiin mulla toki vientiä siinä videossa, niin se sinnekin tulee kuitenkin se, voipi sanoa, että aina se 100 kilometriä se matka, niin se alkaa olla jo semmonen matka, että kyllä se on nosturin jätettävä pois, siellä alkaa olla ihan paperirahaa saavi niistä kuormista jo. Kyllä ne on jätettävä sillä nosturit perästä pois. Elikkä mehän saadaan no siinä on tietenkin vaatimuksena vielä se, että 40 mottia, kun se pitää olla kuormassa, että se saadaan se alikuorman maksu, eli mehän saadaan 73 tonnia miinus tietenkin tyhjä paino. Eli jos me nosturiperässä kun viiään, niin sehän ei ole kuin 49 tonnia. Suunnilleen mitä sitä tulee, 49 tonnia kun sitä tulee kuorman painoksi nosturin päällä, niin on se selvä asia, kun nosturi jättää pois, niin sehän on. Sillähän saavi kuitenkin 52,5 tonnia saavi kuorman painoksi silloin. Ja siitä joskus on, taas jossain liveessä kerran taisi puhetta olla siitä. Niin sillä taas joku suomalainen sanoo, että heillä kans on se käytössä, että se pitää olla niinku nosturi. Nosturi pois perästä, että se saapi sen. Katsotaan onnistuko ottaa koukku tuolta noin ahas väliin. Onnistun, mutta katsotaan pysyykö se leuassa kiinni. Onnistuisiko näitä kauempikin ottaa? Niin opi ahas tämä. Ei, se on taas tuo korralle, joka on tullut. No. Pitääkö se tuonne väliin? Mihin väliin? Eikö se oli tolopassa tuo puomikin? Pistetään vaan vähän tuonne pinnoon. Nyt se on leuassa kiinni. Koura on vähän kiinni. Ja nyt auki. Sinne on tullut noin monta viestiä. Vielä siitä yksi nippu kyyti. Kello on 10 ja vasta aamulla mitäs oli? Vaille 5 on lähtenyt ja varttia vaille 50 lähi halliin. Eikö varttia vaille 5 oli hallin piha? Aika lailla 5 taisi olla, kun lähi hallin pihalta sinne kopeilla on rattaat. Niin. 5 tuntia, niin en ole vasta kun pinolle ajanut kuormaalle. Mukava nostella, kun hyvässä pinossa puut, että ei ole ristironkkelissa nämä puut.
tivuuppa siitä. Niin, mä pitikö tuon ottaa vielä matkaa. Nyt se vissiin tippuu. Nyt se. Tornion miehet täällä on ajelle. Näkyyhän se varmaan siinä kantojen repimishommassa. Niin. Se on melkein tässä, kun se viittää vielä mutkaan niin peruuttaa tänne pinolle, niin se on helpompi, kun syö pitäisi keulimaa sitä keulilta tätä pinnaa pois yksitellen, kun tällä käypi. Tää kerran pystyy lastaamaan vain. Niin. Tyhjää tonne perruttelee se mitään muuta kuin vahinkoa tulee, kun alat tonne. Minä kyllä ruukaan yleensä, jos tämmönen perrutuspaikka, jos vaan saapi suoraan perruuttaa ja on niin hyvä senssi, niin minä kyllä perruutan aina pinon toiseen päähän. Ja yleensä, mutta tämä on pikkusen sivukaltto on tässä tie tässä, niin te ei vaan vahingossakaan luista pinnon, niin se on viisaan, kun ottaa varman päälle ja lastaa pinon niin keulilta heti tuosta. Tuossa niin se lähti kääntämään tuota kouraa tai puita, kun aukasi koura. Kävi niin kuin kuuluu, se kuuluisa sanonta Rönin Eekasta, että ei onnistu. Oho, nyt tippuu yksi puu tai ei tipuisi, minä sen tuuhon saan pelastettu. Miten täällä on puuttu? Nää on tönöttää pystyssä ja vaikka mihin suuntaan. Tuossa kans. Justiinsa tein niin kuin mitä edellisellä videolla sillä pimmässä kun lastasin, että jos olisin tuo, mitä se ei jaksanut nostaa, niin yrittänyt sitä alkaa ylettimellä repimään vähemmäksi, niin se olisi vetänyt noita puita tuosta pinon laijalta ja se olisi sortunut tämän pinon nokkaan. Sitten se olisi ollut
se kaasoutti, kun tuosta nyt ylettimellä työnsin niin poispäin. Ja kouraa laitan samalla kiinni. Tulee semmonen kourallinen, minkä se jaksaa nostaa. Ei Suomi hirveänkaan, minun mielestä että se menee se... Eikö on se vissiin sen verran kaukana, että se ei näy tuu Muoniojoki tuossa. Siinä on Kilpisjärven tie menee tuossa. Miten tuu menee tuo maisema, minä etin näkyä. Ja ei se taida pirun näkyä ihan pimmällä auton valottua. No, nämä jää keikkumaan tähän. No, mä tämän vähän niinku valmiiksi, jos tämä on niin niinku oikean painoinen. Käydään me tsiikkaamassa. Tai minä käyn. No niin. Sillä oli ihan oikeasti oli painot. Tein se tuo kettinkin on mennyt tuon. Eikö niin, no joo, no se meni kun minä nakkasin ne siihen ennen kuin levitin koi. Saatana, mikä kanto on tuossa, kunhan tuohon ei kukka perrut. Oi. Puoli maailmaa matkassa. Miten minä noin rohkireilusti tuosta otin? Noin. Onkohan siinä tuo kanto kuin löysäs, jos tuon ikään siis pois tuosta. Otetaanpa se siitä vielä pois, on paha. Vaikka ei itse tukka tänne. Tai ei tulisi enää. Tää kyllä minä olen, että joutuu tulemaan. Tää pitää tulla käymään tämä. Sen verran iso savota. Ei maha onnistu. Kyllä minä en maha alkaa tai minä nakkaan käsiin tulossa. Otetaan mä tuosta, kun on vähän sen näköinen niin massapu. Kyytille se siitä. Noin. Melko lyhyttä puuta, kun kesti yletinin vettä. Hetkinen, onko siinä muuten... Kyllä se on tuolla pientasalla tuo puomisto.
tullen kolahti tuonne tuki. Jaa, eikö se vissiin? Holoo, sen verran holoot ne jämäkästi liikkuu tuonne. Ääntää vähän erillään. Ääntää erillään. Tulla on ketingit nuin ja tässä on nuin, niin minäpä vetää sen tuohon. Vähän eteen. Onpahan tilaa tuo toimi. On siinä kyllä melkoinen vastainen mersulle tuossa, että lähteeköhän, nouseekohan se tuossa. No. Annaan katoa. Annaan katoa. Kummin päin nämä on. Ahneuksissa on yhtä aikaa nostettu. Siellä on kaikki niin kuin pitääkin. Mä kaattelen näytös. Ylitse muiden. Ei hirveesti tuota... Hirveesti ei issaa tukkia tuu tähän, kun se on ensko. Ensimmäistä harvennusta. Jospa se nyt alkaisi pysymään kuivana nämä kelit, niin tuota... Mä tässä melkein huuhellaan vähän näitä vehkiä. Saas tuo soraan perkeleen puolustusta. Runkosta. No. Ja perjantai. Miten tuo lähtee? Hyvinkö tuli? Lunta niskavilloi. Kariso. Kariso on niin ruutanasti. Hyi. Siinäpä se oskuor. Siinäpä se olisi kuorma. Älä kyllä siinä on. Kyllä siinä on. Älä kirjaa.
jos sattuu joku, että ne on tulossa. Tietää ventat. Tähän vissiin on vähän niinku lanssipaikkaa hakattu paljaksi. On koko tien varsi on hakattu puhtaaksi. On mukava pakkaskeli. No, eläpä lähellä luirua. Tämäkin on semmoinen, no tämä ei ole ihan selvä tämmönen pakkaslanssi, ei tämä niinkin. No tietenkin ihan keskikesällä, kuiva aikaa on venis tietenkin ajaa tämmönen maasto. Syyssatteilla niin ajamaton paikka. Ja kevään. Kevyhällä tietenkin. Tuossa on puusilta yksi. Pitää tuota kuulemma koukkia tarkasti, että ei ainakaan reuna ole messiä sillalle. Ei uskalla mennä kahtomaan sitä sillan alusta. Kyllä minä äsken kun tulin mehtään, niin kahtomaan, että kyllä ne taitaa rautapalakit olla siinä. On siitä jo mennyt monta kuormaa yli, niin kahden kesken. Ei se ole kun semmonen onko... Ei tainnu ihan auton mittainen ole. Täällä on niinkö hyvin on tota... moto etupuolella. Minä en edes itse asiassa tiedä missä se ui koko vehe on. Missä oli? Joko. Ei. Ei, kun se oli vasta se seuraava tulijani. Edellisestä lanssista lähössä. Tähän on lopettanut juonnontumoto. Se varmaan oli tuolla samalla puolella missä ajokonekin sillä takana harjun takana, kun ei nähnyt. Melkoinen harju oli siinä vieressä. On kyllä mahtava ili. Tämä on nyt semmonen, että tämmöstä kun olisi tunnin huhtikuun loppuun asti. No nyt on 3 astetta pakkasta, mutta semmonen 7-8 astetta, niin ois maki. Pannaan vaan ikkunan auki, että kuin se rätissä. Hirveellä vauhdilla tohin noista raakasta yli, että se ei ala tuota laukkoa. Melko lämpimästi paistaa aurinko. Nää sanoo, jotka Venäjältä, no tosi Venäjän ajurit, kun sanoo, että kun erämaassa siellä ottivat tuota vauhtia, että jossain notkossa puusilta oli, niin sieltä niistä sitä jäi pikkusen nauloja ja ruueja ja millä niitä nyt oli kiinnitetty niitä lankkuja niin runkorakenteisiin, niin sitten kun vauhilla sinne lasautti näin, niin se tota painui se silta, että se vähän niinku nauloja nostaa ylöspäin, niin sitä silloin tällä aina saattoi rattaa sen naula tarttua sieltä sillasta.
Tämä on vaan niinkö ihan on kuullut tarinoita noita. Niitä niin sanotulta elinkautisilta Venäjän ajureilta. Vuosikausia, vuosikymmeniä, ketkä tahkosi sieltä. Ja se saa vituttaa. Vepaasto sammutti. Gordonilla me tohtikin tätä kusipuokkaa käyttää. Minä aamulla ja katsoin, se oli vähän semmonen suola. Kalavo oli tuossa lasissa, vaan ei uskaan 8 asteen pakkasella alkaa tuota puhistamaan tuota lasia, niin puhistetaan nytten, kun siihen aurinko paistaa. Melko lämpimästi tuntuu paistaa. Tämä oli melko pitkä tämä tie loppupelissä. Tämä on varmaan pari kilometriä. Komiasti kimaltelee nuo koivikot ja nuo vesakot tuossa. Aurinko paistaa. Vähän semmonen rikollista sanoa, että vähän semmonen kevät fiilis. Helvetti, kun talavikan vielä alakana. Täällä on porukka. Tuleeko sinne kettää tuota koukata? No joo, nytpä sitä ollaan tuota kovalla maalla tässä. Täällähän on ihan kun alkaa vesi kovalla maalla kuin asfaltilla. Alkaa vähän niinkö hikkoilemaan tämä tie. Welcome. Annapa siitä nyt, että uutta. Olette ulkoistettu metsän siimeksestä. Olette ulkoistettu metsän siimeksestä.